aurinkoista tiistaipäivää, arvon tubettajat. Mikä se siellä on? Jotain pieniä kaloja tuossa ainakin äsken uiskenteli. Tosin nyt ei välttämättä ihan tuossa lähistöllä uiskentele, kun tämä yksi. Aha, elähän sudenkorentoa nappa kiinni. Roki! Hei, nyt! Se menee kuin sankari. Kyllä on upea ilma. Ihan vielä silleen lämmittää toi aurinko. Joo. Tässä tämmöisen pienen kyselyn voisin tehdä. Kun mulla nyt on se toinen kanava, se Galen Testit-kanava, että mitenkä jatketaan? Palataanko entiseen malliin vai teenkö mä sinne Galen Testit-kanavalle pelkästään niitä testejä? Kun sen takia mä sen kanavan silloin tein ton toisen, kun mulle tuli niin paljon niitä viestejä, että tekisit toisen kanavan. Että sieltä on helpompi sitten löytää pelkästään ne testit vain, mitä olen testejä tehnyt ja tulen tekemään. Mutta nyt taas toisaalta on tullut juttuja, että eikö se olisi paljon helpompaa, kun olisi vain ja ainoastaan yksi kanava, minne tekisit kaikki. Että laittakaahan kommenttia nyt, mitenkä tässä jatketaan oikein. Laittakaahan tosissaan kommentaattoria sinne, että kuinka hommat jatkuvat. Tokihan se voi, jos me päätetään yhdessä yhteistuumin kanavani katsojien kanssa, että Galervo 80 kanavalle tehdään kaikki, paitsi tietenkin Rokillahan on sitten oma kanava. Sinne kyllä tulee pelkästään Rokin videot. Mutta jos näin päätämme, niin sitten se Galen Testit-kanava voi toimia semmoisena varakanavana, jos sattuu joskus tulemaan semmoinen samanlainen juttu, kun tuli silloin aikoinaan tästä jammusedästä, kun otin kantaa tähän jammusedään kuolemaan, niin pamahti niitä banneja, bannit pamahti, että toimikoon se nyt sitten sellaisena varakanavana, jos päätämme yhteistuumin, että jatketaan sillä lailla, että testit ja kaikki tulevat ihan tälle Galervo 80 pääkanavalle. Joo. Mutta näihin todella upeisiin kuviin ja tunnelmiin. Suottaa olla, että tuossa illemmalla vielä iltapalaa video puskoo tai sitten ei. Sen näkköpi sitten. Moi moi kaikille tällä erää.